Sillä nimellä minua kutsuttiin ennen kuin Muumipeikko tuli maailmaan. Uusi ystäväni Muumipeikko osallistuu vesille laskuun. Hoi, Muumi! Muumi, älä laske luikuria. Kuule, Muumipeikko. Eikö ole mahtavaa? Ei joudu pulaan, kun noudattaa isoäidin ohjeita. No ja mitä meidän pitää tehdä seuraavaksi? Nyt juuri ei mitään. Kuitenkin toista mieltä. Kuule, Muumipeikko, sinulla on tosi tyylikäs lannevaate. Onneksi sinä et ole. Hyvää päivää, rouva Viljonkka. Päivää vaan. Ei siellä te kalpeanaamaiset ystävämme. Emme tee mitään pahaa. Isä! Hiljaa! Ei. Oletko kunnossa? Katsokaa maata. Hyhmää. Mörön ääni. Hyi, kun tuli kylmää. Niin tuli. Ei mörkö enää tänä yönä palaa. Mennään sisään juomaan jotain kuumaa. Eikä mörkö enää palannut sinä yönä. Mutta minkä vuoksi se ylipäätään hiippaili Muumitalon nurkilla? Ota minusta kiinni! Kiitos. Oletko valmis? Mainiota. No niin, aloittakaa, olkaa hyvät. Kaikki muut ovat jo ryhtyneet työhön. Selvä, me vain pukeudumme ensin asianmukaisesti. Lapset, työtakit päälle, nyt aloitetaan. No, me olemme valmiina. Näytätte aivan ammattilaisilta. Jaa, mitenköhän minä saan sytytettyä valkean? Mitä? Minun täytyy tunnustaa, etten ole varsinainen tekniikan tuntija. Minä olen erittäin kätevä kaikissa kodinkoneiden ja laitteiden korjaustöissä. Kas noin. Joo.